Hei. Mikä on sun nimi? Mä oon Pia Pakarinen. Joo. Mitä sä teet nyt tällä hetkellä täällä? No tällä hetkellä siis mä oon kansanedustajaehdokas ja kaupungin valtuutettu ja opetuslautakunnan puheenjohtaja, mutta silloin kun mä en ole mukana politiikassa, niin silloin mulla on tämmöinen yhden naisen käännöstoimisto, eli mä oon juristi, niin käännän tämmöisiä juridisia tekstejä. Joo. Mitäs teidän politiikasta toimii täällä Suomessa, että miten toimii? Miten politiikka toimii? No, meillähän on presidentti, jonka valta on ehkä vähän semmoista symbolista jo nykyään, mutta sitten meillä on tietysti hallitus ja eduskunta, jotka sitten hallitus tuo eduskunnalle erilaisia asioita päätettäväksi ja eduskunta tekee sitten päätökset. Eli se on nyt se paikka, mihin minä pyrin sinne eduskuntaan. Kyllä, joo. Että mä puhutaan vieläkin maahanmuuttajista, että miten maahanmuuttajat tän Suomessa, että miten ne toimii, miten teidän kanssa suomalaisia. Voitko? Niin, se on vähän huolestuttavaa huomata, että asenteet on nyt koventunut aika paljon, vaikka totuushan on se, että kun mennään tästä 5 vuotta eteenpäin, 5 vuoden kuluttua meitä suomalaisia työikäisiä on 100 000 vähemmän. Ja se tarkoittaa sitä, että meidän nämä kantasuomalaiset eivät riitä tekemään sitä työtä, mitä pitää Suomessa tehdä. Eli on ihan selvää, että me tarvitaan myöskin ihmisiä ulkomailta tekemään niitä töitä. Että siinä mielessä tämä keskustelu, mitä maahanmuuttajuudesta käydään hyvin negatiivisissa sävyissä, niin se on ikävää ja se on ihan turhaa, koska me tarvitaan tänne ihmisiä muualta. Kyllä. Mutta mä ajattelin, että mun mielessäni, että täällä Suomessa vähän rauhallinen, että täällä politiikassa toimii ihan hyvin, muuta, ei niin sama muuta, joku toinen maa vain. Mä tykkään, että mä asun täällä, että 1,5 vuotta täällä Suomessa, mutta aika hyvin täällä toimii kaikki. Niin sä osaat arvostaa sitä rauhallisuutta, kun sä oot nähnyt muutakin, mutta että suomalaiset tietysti ei ole nähnyt muuta, niin ne on aina valittaa. Joo, kyllä. Kyllä. Ja mitäs mä kysytään vielä, että mitäs tasavalta, onko teillä tasavalta? Että on, eli meillä on presidentti. Joo. No se tarkoittaa just sitä, että toisin kuin kuningaskunnassa, missä valta periytyy, niin täällä aina valitaan vaaleilla sitten se presidentti. Ja hän voi olla 2 6 vuoden kautta peräkkäin, eli yhteensä 12 vuotta voi olla sama presidenttinä. Ja sitten vaihtuu, vaikka olisi kuinka suosittu. Teidän presidentti näin, vähän yllättävää, että voitko selittää, mitäs? No, Suomi on ainakin noin periaatteessa tasa-arvoinen. Kyllä täälläkin aina huomaa, että ei naiset nyt ihan niin tasa-arvoisia ole, mutta periaatteessa että meillähän on naiset saanut äänestää jo vuodesta 1906, nyt kun ollaan täällä Cederholmin talollakin, niin täällä on historia siitä aiheesta, että meillä sillä tavalla, ja onhan se hieno asia, että nainenkin voi päästä presidentiksi. Kyllä, tämä on hieno juttu, että pääministeri nainen ja näin. Niin, kyllä joo, että meillä on paljon naisia merkittävissä tehtävissä. Kyllä. Ja mitäs mä voisin kysyä vielä, että onko maahanmuuttajalla, onko niillä vähän tässä Suomessa oma niillä kulttuuri, että miten te ajattelette, että miten täällä eriä kulttuurista vähän, voitko selittää? Niin, no itsekin olen asunut ulkomailla jonkun aikaa ja tietenkin siinä niin kuin molemmat joutuu sopeutumaan, sekä maahanmuuttaja että sitten tietysti se maa, johon tullaan. Että musta tuntuu, että meillä tietysti on niin vähän ollut maahanmuuttajia tähän mennessä, että me ei oikein osata tätä asiaa vielä, mutta että mun mielestä niin toivon, että ne, jotka tulevat maahan, niin oppivat niin jonkun verran meidän tavoille ja toisaalta suomalaisten pitää oppia suvaitsemaan sitten, että kaikki ei ole samanlaisia. Niinhän se menee. Kyllä. Ei mitään muuta asioita. Mä kiitän sulle, että kun mä haastattelin sun kanssa ja kiitoksia kaikesta. Kiitos. Hei hei. Hei hei.